rakkaustarina yhdelle. 27.6.2016 silmäkulmastani. Ensi kerralla et jäänyt mieleeni. Käden heilautus, hymyn välähdys, erotin silmäkulmasta. Makasin meren pohjassa, hiljaa kaipasin apua, ehkä tietämättäni jo sinua. En ehtinyt aavistaa, yllättäen huomaamattasi. Täytit maailmani ja kaikki oli kaunista. Olit kaikkialla, joka nurkalla. Teit kaikesta minulle kuin unta. Keuhkoni täyttyivät sinusta. Yritin kuunnella Sibeliusta, mutta olit siinä ja huomasin, kuinka harvoin syttyvällä hymylläsi voisi valaista koko huoneen. Sinunkin huulilla. Siinä sinä istut pimeällä rannalla, kai katsellen taivasta, tyttö tulppaanien maasta. Minä valun vettä, silmäsi väistyvät. En osaa tulkita kasvojasi, tiedätkö liikaa. Näen sen sinunkin huulilla, epävarmuus kaivertaa, vaikertaa. Välillämme on kuilu, enkä uskalla hypätä. Et kai ottaisi vastaan, et ottaisi silloinkaan, jos seisoisin edessäsi. Pidätän hengitystä, odotan hyväksyntääsi. Tahdon sukeltaa tai jäädä kellumaan. Tule pelastamaan, edes halaamaan. En toivo muuta. Tahdon hengittää sinua sisään ja ulos. Hautautua punaiseen villapaitaasi, tunnustella nimesi vokaaleja, tuntea sormesi hiusteni lomassa. Tahdon ottaa sen yhden askeleen, ylittää rajan. Minua pelottaisi, mutta uskaltaisin, luulisin. Tahdon vain tietää. Antaisit minulle edes mahdollisuuden yhden yrityksen, enempää en pyydä ainakaan vielä. 25.8.2016. Kivusta huolimatta. Kun katson sinua, ruudun läpi tai suoraan silmiin, tiedän kyllä. Ammun itseäni jalkaan, toivon mahdottomia. Maailmassa on joku toinenkin, jolle olet koko maailma. Olen vain itsekäs, ryven itsesäälissä. Jos en saa sinua, tahdon kuolla. En osaa sanoa, onko se totta. Uskon minua, haluaisin vain tutustua. Sulkea ikkunat ja avata ne uuteen maailmaan. Tuntea tuulen vire ja kädet vyötäröllä. Kivuista huolimatta tahdon, että tiedät, toivon, että huomaat, kuinka olet minulle koko maailma. 40.2016. Emme enää koskaan. Me emme enää koskaan tapaa. Me emme enää koskaan kävele hiekkatien laitaa. Me emme koskaan ole mitään, eikä meistä mitään tule. Tiedän kyllä, ei tarvitse muistuttaa. Haluan huutaa. Haluan huutaa nimeäsi metsälle. Kertoa kaiken sinusta, silmistäsi, linnuille ja laineille. Ne veisivät rakkauslaulusi sinulle, ulapan toiselle puolelle, horisontin taakse. 19.10.2016. Kohdata totuuden. Päätin. Haluan elää ilman sinua. Mielessäni päätin. En enää halua kuvitella suudelmia kivirappusilla. En halua vuotaa sinulle kaikkia huolia ja tarinoita. En halua kertoa itselleni valheita. Hävitän sen, mikä sinusta muistuttaa. Haluan kohdata totuuden, vaikka siihen kuolisin. Poistin numerosi. Keräilin häpeäni. Ehkä sinä et unohtaisi. Ehkä et vihaisi. Ehkä osaisin olla, kuin mitään tätä ei olisi. 7.12.2016. Edelleen. Minulla on toiveita, joita ei voi sanoa ääneen, ei pysty puhumaan ihmiskielillä. Vuodet kelautuisivat taaksepäin ja puhuisin vain kauniita. Olisi vain me kaksi, välillämme tervan tuoksu pimeällä rannalla, ilman huonoja muistoja viivoja paperilla. Etsisin sinut käsiini, nousisin varpailleni,
Suutelisin huulille, kuiskaisin, ota minut, ja tarkoittaisin sitä. Pesisin häpeän pois sylissäsi. Olisi vain me kaksi ja joku ulkopuolinen maailma, jossa ei ole samanlaisia tunteita. Olisi vain me. Sinä rakastaisit minua. Unohtaisin, ettei se ole totta. Kahdeskymmenesensimmäinen 4. 2017. Lakkasin. Haavojeni umpeutuessa lakkasin laskemasta päiviä. En enää kuiskin nimeäsi yöhön, en usko ihmeisiin. En odota sinulta rakkautta, minulla on jotain muuta. Aikaa, muistia, paperia on kulunut ja nyt ainakin toivon tämän olevan sen arvoista. En enää haaveile meistä. Voin jo paljon paremmin. En tarvitse hyväksyntääsi, en kaipaa kosketusta. Ja tänä päivänä, kuun ollessa tässä kulmassa, voin jo melkein rehellisesti sanoa, en halua enää tavata, enkä halata.